sitä sillalta. Vai. On täällä vielä väkeä. Okei. Varmaan Joo. turhaa tulin pois. Ne lähti hanttaa sua. Näitä ottaa vastaan. Toho meni yksi. Nokki vähän. Nökki on tohon. Mut tos on. Hyvä, Mertti sai se. Joku ois kuulunut askeltaa mua oikein. Nyt meni yksi nosto. Ei yksi menee nostaa sitä kivimeitä. Kuoli kaikki. Mikä tää ääni, mikä tää nyt on? Ehkä sit ollut.